Okei, kokeillaan nyt. Tässä on tämmönen perintönä saatu vanha. Tää on joskus 30-luvun ihan alkupuolelta keittokirja. Mitä tossa? Saaks tosta selvää? Okei. 64. Joku se tarjonnut mun äidille. Tästä voi jokainen lukea vähän alkutekstiä. Tää ei siis nyt mä alleviivaan, että tää ei nyt välttämättä tuo mihin tää meidän varautumissuunnitelmiin mitään juttua, mutta ennen vanhaa. Tää on siis vanhaa semmoista ruoanlaittojuttua. Tuolla on, milloin tää kirja on 32 tehty. Silloin ei ollut mitään mikroaaltouuneja eikä mitään kahvinkeittimää. Täällä on aika paljon kaikennäköistä kivaa ruoanlaitto-ohjetta. Tää on niinku hyvä kirja, että tää ei niinku saisi hävitä mihinkään, tämmönen tieto. Et jos te löydätte jostain divareista ja muusta vanhoja tämmöisiä ruoanlaitto-ohjeita ja systeemeitä, niin poimikaa ne talteen. Tässä olisi yksi meille niinku tämmönen hyvä niinku tämmönen juttu, että mentäis kiertelemään noita divareita, antikvariaatteja, etsimään näitä juttuja. Kirpputorit on toinen hyvä vaihtoehto. Tässä on vaan tämmönen pieni ehdotus, mikä on herännyt nyt ihan tän illan aikana. Mutta joo. Kiitos.